nyökkeen vaikka, niin mä sitten aloita. Moi! Kaukana kotoa täällä Kuopiosta. On vähän räntäkeliä ja kaikkea nyt ollut huonoa viime yönä. Lunta tullut parikymmentä senttiä, mutta me tehtiin löytö. Täällä on niinku velimarkki. Täältä kuulkaa saa ostettua vaikka mitä kaikkea kivaa. Ja täällä ollaan jo vähän joulutunnelmissakin. Kynttilöitä on pantu tuohon olemaan. Mutta täältä yksi tärkeä pointti. Täältä saa ihan tavallinen immeinenkin ostaa tavaraa. Tätä ei ole tarkoitettu vaan suurille yrityksille. Mennään kattoon. No niin. Tällainen iso paikka. Täältähän löytyy vaikka mitä näin äkkisiltä. Wow. Tossa on. Ja täällä taitaa olla paikallinen. Kyllä. Muistankohan minä oikein, Sanna Moilanen on hän ja hän kertoo meille vähän enemmän tästä Velimarkin toiminnasta. Kyllä, tervetuloa lämpimästi. Te olette tullut nyt puhtausalan karkkikauppaan, sanotaan meillä. Oi! Eli näitä tuotteita ei löydy sitten välttämättä tuolta tai ei löydykään niin kuin paikallisesti kaupoista, vaan nämä on ammattikäyttöön tarkoitettu erittäin laadukkaita tuotteita. Joo. Ja nyt ollaan sitten tosiaan täällä Kuopiolla. Kuopiossa Kisällikadulla ja meitähän on 11 paikkakunnalla pitkin Suomea. Wow. Se onkin hyvä, kun se on ympäri Suomea, niin siinä matkan varrella, jos matkailuautolla on liikenteessä, niin voi katsoa eri paikassa pysähtyä täydentämään. Pohjoisi on Rovaniemellä ja etelässä sitten Espoo on meidän pääpaikka. Yes. Mutta se on iso etu, että meillä on monessa paikkakunnalla. Joo. Mitäs kivaa sä meille keksinyt, kun me tässä vähän kerettiin jo vähän jutella, mutta mitä niin sulta löytyy sitten? Meillä on kaikkea kivaa. Ja tietenkin, kun teillä on ihana harrastus siellä paljon, kun muistelette matkailuautolla, niin vähän senkin pohjalta katsottiin tuotteistusta ja lähdetäänkö katsomaan, mitä meiltä löytyy. Mä seuraan johtajaa. Se helpottaa. Kivaa. Elikkä tässä on tosiaan läpileikkaus, mitä meillä on, mutta meiltä löytyy tosi laadukkaita siniharjoja, viikkania on siellä ja hetihän tulee mieleen esimerkiksi tämmöisiä, että päästään niinku sinne pieniin paikkoihin, mitä teilläkin vaikka suihkussa tai muuta siellä on, niin tällä pääsee tosi hyvin ja on ergonominen. Joo, ei tarvitse kyykistä, saa pääsee korkeamalta. Yes. Kyllä, ja sieltä löytyy kivaa väristä astiaharjaa ja todella laadukasta vinovarsiharjaa ja muovista hapsutuetta melkein voi sanoa, että kestää kuumaa ja muuta, niin on todella laadukkaat kotimaiset harjat meillä siellä. Ja tietenkin mikropuitua ja sitä sieltä löytyy. Joo. Ja sitten me mietittiin teidän kanssa sitä makintaa tai tämä on myöskin meillä niinku semmoinen siivousväline merkkinä erilainen tämä makita. Toki sieltä löytyy jälleen myyjiltä tätä rikkaimuria, mitä ajattelin teille sitten sinne hyvin tehokasta syklonin varusteella. Mutta löytyy reppuimuria ja muuta, että nämä on meillä kanssa sitten nämä makitan siivoustuotteet. Tuosta makitasta on kuullut, että se on aika hyvä. Nyt en muista merkkiä tuohon tarkkaan, mutta siitä on ollut paljon keskustelua ja siihen käy se toi akku. Kyllä, sydämi, niin sen takia se on suosittu. Niin on, siihen käy porakoneen akku ja on tosiaan sitten niin kuin siellä, jos on vaikka koirankarvaa tai muuta, niin on tätä syklonivarustetta, että se kerää tänne sitä ja tämä on helppo tyhjentää. Monen karavannan, ne on pieniä koiria, isoja koiria, kissoja. Nimenomaan ja on sitten tehokasta, niin se on tosiaan niin sinne oikein hyvä. No sitten meiltä löytyy täältä näitä meidän tavarantoimittajien niin kuin kemikaalimerkkejä. Joo. Ja melkein ajattelisin, että se voisi olla semmoinen käyttövalmis, mutta mentäisi aika pienellä suppeella valikoimalla, että tietää kaikki, mikä purkki mihinkin on. Täältä löytyy KV:ltä. Esimerkiksi tämä on nostan erittäin hyvänä tämmöinen astianpesuaine, käsiastianpesuaine kuin Pink. Eli on tämmöinen valmis ja on helppo siinä sitten pyöritellä Tuttifrutin tuoksunen, tämä on saanut meitä hirveän semmoisen suosio, että on tosi laadukas. Mutta sitten sieltä löytyy ihan vessaa ja yleispesuainetta, että nuo pakkauskoot on aika kivat sinne menee on, teille. Joo, ei ole niinku hirvittävän iso, että mahtuu niinku pieneen tilaan tavallaan, kun eihän siellä korkeita kappeja montaa ole. Niinpä. Että se on ollut niissä käyttää muuta. Niin on. Ja sieltä löytyy käsisaippua, kun puhutaan Fisherman's, jos on vaikka kalan kanssa tai muuten tekemisissä, niin se repertuaari on siellä hyvin laaja, myös KV-tuotteita. Okay. Sitten pienissä tiloissa, jos ollaan, niin meillä on tämä Joko Air, on tämmöinen niin hajunpuistosuihke. Eli myös sen tuoksun lisäksi vähän pilkkoa kemiallisesti sieltä biologisesti sitä tuoksua, että
siinä on kolmekin eri tuoksuvaihtoehtoa ja hajuton ja muuta, niin sekin on semmoinen aika kiva tuommoisiin pieniin tiloihin, niin raikastaa kyllä. Nimenomaan, jos on vähän pitempään puskassa, niin kyllä. Olla, kaipaa vähän pressiä. Niin, kyllä, mutta toi on tosi tykätty tuote. Sitten mä ajattelin sinne myös tältä kiilon puolelta, niin äärettömän hyvät nämä käyttövalmiit suihkeet. Joo. Ja nämä on myös niin kuin naturaa monet näistä, että sinänsä niin kuin hajoaa hyvin tota, sitten tuota koostumus. Ja steinpurtti on sitten tämmöinen tahraspurtti, jos teilläkin on paljon sitä, siellä sitä pintaa, missä on sohvaa tai petiä tai vaikka siinä lattiassa jotakin, niin ihan vaan kostuttaa, laittaa tuon, antaa vaikuttaa ja mikrokuidulla sitten puhdistaa. Niin on äärettömän hyvä tuota monikäyttöinen tahranpoistoaine. Ja voi käyttää myös sitten yleispesu. Ja kotimainen, kyllä olevan kuin lippukin siellä liehuu. Kyllä, kiilto on kotimainen ja samoin tuo KV, se on iso asia. Sitten tämä superkvikki voisi olla myös siellä keittiössä, eli jos on leikkuulautaa tai turvallisesti niin kuin pöytää tai mitä tahansa, niin ei tarvitse huuhtoa. Joo. Että on niin kuin tosi hyvä, tosi hyvä. Ja täältä en valta olla nostamatta sitten tätä hapanta sanispurttia sinne vessan puolelle ja tehostuu sitten sinne kalkkisaostumiin erityisen hyvin, eli se jättää semmoisen vähän vaahtomaisen pinnan siellä. Ja antaa vaikuttaa vähän aikaa ja työstää sitten mekaanisesti, niin lähtee ne saostumat myös kotiin tosi hyvä. No niin, silloin se käy, esistää sitä kotona ja sitä autossa. Kyllä, kyllä. Mutta että aika yksinkertaisilla näillä tämmöisillä käyttövalmiina, niin saa laadukasta puhtautta ja tota, ne soveltuu niin kuin moneen käyttötarkoitukseen. Että on tosi hyvä. Sitten me voitaisiin vielä katsoa sitä mikrokuituliinapuolta tuolta toiselta puolelta. Joo, ehdottomasti. Mä seuraan edelleen johtajaa. Kivoja tuotteita teillä on jo tommoset, että saa niinku tota, ihan tämmönen tavan tavalla ja tulla ostamaan, ettei ole jonkun tuppukortin takana. Kyllä, nyt se on pankkikorttia pystyy kyllä. Siellä on paljon erilaisia, on catering-tavaraa. Ja tässä ollaan sitten meidän tässä viheitä osastolla, eli tämä on meidän siivousvälineiden mersu, niin sanotusti voi sanoa, että ketkä ammatikseen tekee, niin täällä on monenlaista leveyttä ja muuta, mutta myös sinne matkailupuolelle niin löytyy tämmöistä 35 senttistä teräväkuivainta ja säätövartta, johon saa sitten vaikka hyvin lattialiinan, jos tarvitsee lattialeista. Ja sitten en malta olla nostamatta tämmöistä äärettömän hyvälaatuista, todella korkeatasosta mikrokuituliinaa, puhutaan tämmöisestä mikron rollista. Ja tämä on semmoinen lyömätön siellä teräspinnoilla tai vaikka ikkunaa tuon tuulilasin sisäpinnat ja kaikki, niin kun, vaikka se tavallaan tekstiilipinta tai muuta, niin tässä on paljon liinoja, mutta kestää vähän. Ei ole semmoinen niin sanottu kertakäyttöinen, että on niin kun, mutta on sitten hirmu laadukas mikrokuitu. Ja menee pieneen tilaan. No sehän se. Niin, kato, sattuu silmään heti, että ei ole mikään semmoinen tämmöinen jättikokoinen 40 senttiä, vaan tuommoinen ehkä 10-15. Kyllä. Että tää on niinku, mä heti ajattelin, että tuo olisi teille sinne nappivalinta. Ja sitten on vielä pakko nostaa meidän käsimoppi. Missä meidän käsimoppi täällä on? Okei. Meillä on tuota ihan äärettömän hyvä tänne. Siinä on jäänyt piilo, ei mitenkään vähäisempänä, mutta tässä olisi myös semmoinen, missä on todella hyvä tämmöinen harjahinta. Eli just sinne vaikka niinku tahroihin tai mihin tahansa tuota, tuohon sohvalle tai pedille tai muuta. Ja täällä puolella on sitten tämmöistä rojaalimikrokuitua. Ja tällä pystyy sitten vaikka ne hanat tai joku tuota, niin semmoinen, missä halutaan tahrat ja muu, niin tuota, menee sitten siellä pienissä tiloissa. Voidaan veden kanssa ihan käsitellä. Lähtee kissa ja koiran kanssa sitten täällä. Voi vaikka vaimo selkää raksutella. Hierotaan sitä samalla. Niin. Mutta mitä luulette, pärjäisittekö, niin kuin, tulisiko täältä jotakin vinkkejä, että varmaan niin kuin... Kyllä, kuulen montakin. Heti ensimmäisenä nappaisin ton. Sitten varmaan sen käsimoppi sydämi. Ja sitten tuolta pari purkkiä noita, mitä on, sinne vähän kensupuolelle ja sitten tuohon tavalliseen sydämijutskaan. Ja tota, kyllä varmaan tuommoiselle, sanotaan, jos on jotakin selkäongelmaa tai muuta, niin tuommoinen pitkävartinen olisi kuin vallan maikki. Kyllä, niillä mennään. Ja sittenhän meillä on tuo hanskavalikoima sinne, että on vinyli- ja nitrillikertakäyttöhanskaa, niin sekin on hyvin hygieninen ja hyvä siellä tuota, roskapussia niin kuin unohtamatta. Kyllä, roskapussia menee nykyään, siis vaikka ollaankin tuossa tähän uuteen EU-sydämijutskaan, mutta kyllä niitä menee. Kyllä. Olisiko siinä? Kyllä, kuulostaa hyvältä. Suuret kiitokset, että saimme tulla ja tehdä juttua. Ja tuota,
kiva. Ja kyllä varmasti ostamme teitä jotakin keväällä. Jo. Nyt ostetaan jo vähän sen mukaan. Hyvä, lämpimästi. Tervetuloa. Suuret kiitokset. Moi! Moi moi!